No niin, se olisi taas Gustavon Gustin mestoilla. Tänään olisi tiedossa vähän lisää Geometry Dashia. Tosiaan. Tänään olisi tarkoituksena läpäistä Tryout ja Base of Base kaikilla ekoilla niin samalla kerralla. Joo. Ei siinä, lähdetään yrittämään. Tryout ensimmäisenä. Laittakaa sitten ihmeessä kommentteihin, että mitä seuraavaan video. Mä nyt teen tätä Geometry Dash-sarjaa. Voi, miten mä kuolin tohon. Se on huono. Oikeesti. No, uutta yritystä. Joo. Niin mä tein tätä Geometry Dash-sarjaa sitten. Sitten sen jälkeen olisi taas katsojien toiveiden aikaa. Laittakaa sitten kommentteihin. Oho. Tuohon on välillä vähän vaikea päästä. Tuossa mulla rapsaa nää silmät tällä eurossa. No ei siinä Joo. Padu. No siitä toinen. Oi niin se kolmas koini, sehän rasittaa jo. Mä oon ihan unohtanut, että se onkin aika ärsyttävässä paikassa nyt täällä. No saatiin sekin. Läpäistäisikö vielä tää kaikki? Joo. Siitä. Aikaa meni 2 minuuttia 40 sekuntia. Ja yrityksiä oli 3. Ihan hyvä. Base after base kaikilla koneilla. Niin helppo. Pitäis saada nyt oikeesti, jos mä en saa ekalla yrityksellä, niin saatte ihan vapaasti laittaa dislikeä, jos mä läpäisen nyt Base after Basea. Ekalla yrityksellä kaikilla koneilla, koska tää on niin helppo, varsinkin kaikilla koneilla. Tuonne siellä lopussa on kyllä se 1.3 mikä hyppää, nyt kun miettii. Kyllä siitä selvitään. Voi ei. Älä oikeesti jaksa, emme justin kuolla. Oikeesti laittakaa dislikeä tähän videoon. Mä oon huono. Ihan oikeesti älkää laittako likeä tähän videoon. Mä oon niin huono. Ansaitsen kaikki disliket, mitä te lähetätte. Voitte dissaa myös kommenteissa. Mä oikeesti justiin kuolin Base after Baseissa. Enkä edes 3 hyppy. Tää menee ehdottomasti mun Geometry Dash uran huonompi hetki.
No, keskitytään nyt tähän tokaan yritykseen. 2 koinia otettu ja sitten olisi vielä viimeinen. Tuolla on silmät rapsuu koko ajan. Mä en tiedä miltä se näyttää facecamissa. No niin, se oli jossakin tokaalla yrityksellä sentään. Tuo oli kyllä 0,3 tai 1. Ei siinä. Tämmönen video tällä kertaa. Katsellaan sitten seuraavassa videossa. Sanio.